No niin, eli nyt. Katsotaanpa tätä heittoperästä, tämä Onekeri verkkokaupasta, niin sieltä löytyy värivaihtoehosta nyt tämmönen. Pottu Special. Elikkä sielläpä se lukkakin. Voit valita haluamasi värit itse seuraavasta vaihtoehdosta. Musta, punainen, oranssi, keltainen, sininen, vihreä, valkoinen, pinkki. Pottu sitous pinto tai paikka heittoperhon haluamasi väreillä. Maks 3 väriä per. Kirjoita tilatessa se lisätietä kohtaan värit halutussa järjestyksessä. Elikkä nyt kun niinku perho on, niin siinä järjestyksen ne haluaa, elikkä ne lähtee tietä käreistä musta, oranssi. Ja tässä on pyrstökin oranssi, niin silloin laitetaan musta, oranssi, oranssi. Jos haluaisi vaikka koko musta, niin musta, musta, musta. Tai musta, musta, hopea, kulta. Ja niitäkin pystyy valitsemaan, pitää lisätä vielä niinku hopea ja kultainen värivaihtoehto sinne, että haluaa tota pyrstön semmoisessa, niin silloin ne pystyy valitsemaan. Mutta tota, näitä on kysytty niin paljon näitä omilla väreillä, niin nyt pystyy sitten ihan tältä verkkokaupasta tilloon, mutta minä en näitä itse ruppe myymään, kun ne suohan tänne suoraan verkkokaupan kautta pyöritettyä. Ja tuota, siinä ei mitään, se löytyy tieltä. Minä laitan nyt linkin, että kaikki löytää sitten, niin löytyy tuota nopeasti uppova osastolta, mutta siihen lisätietoa voi laittaa, jos sen haluaa. Sitten hitaasti uppovana. Mutta tämä varmaan lisätään sitten kanssa siihen ne hitaasti uppoavankin valikkoon tämä sama, että pystyy sieltä. Niin. Ja tuota, vaijeri, minä sitten tien sitä Pike-vaijerista, jossa on veto ollut just 27 kiloa, ja se tullaan sillä samalla spintupäkoukulla. Eli tällä koukulla, mutta minun omalla tekemällä vaijerillä, että se tuota kestää kyllä. Mutta tämmönen ilmoitus näihin kuviin ja näihin tullaan.